Tänään on 14.6. ja me ollaan lähes tänään kielimatkalla Lontooseen. Kello on 10.00 ja me tehdään ruokaa. Me ei olla oikein aamulla tehty vielä mitään, tai mä kävin aamukävelyllä ja silleen me pitää lähteä lentokentälle 1:30. Joten... Nyt me ollaan lähdössä, tai me tullaan nyt tähän ulos ottelemaan meidän kyytejä ja Amadi sanoo vielä heipot sen veljelle ja joo. Pian me tullaan hakemaan ja sitten me lähdetään kohti lentokenttää. Nyt meidän kyyti tuli. Annie. Jee. Ja nyt me lähdetään kohti lentokenttää. Olemme lentokentällä. Kyllä. Rip. Me olemme lentokentällä. Me nähtiin just pari muut matkalaista ja nyt me ollaan menossa vessaan, koska... Missä on vessa? Ja me etsitään täältä vessaa. Me ei löyä. Tuolla me löydettiin vessa. Yes. Nyt me tultiin tän lähtöselvitys läpi ja nyt me ollaan syömässä täällä. Nyt mä häirissä tästä toi. Me ollaan Burger Kingissä. Täällä. Minä tää irraille. Etkä näytä. Ja nyt me syödään. Meillä on tässä 2 tuntia ennen kuin meidän pitää niinku nähdä tuolla ja päästään koneeseen. Yes. Nyt me tultiin Englantiin, tai siis Lontoon käkille. Ja me just päästiin tullista ja me ei tiedetä saadaanko täällä kuvata, mutta me nyt tultiin tänne. Saada, kun meille tullaan valittaa tähän. Toi oli tosi kuumottava toi juttu, siinä piti laittaa niinku passi silleen ja sit se analysoi sun kasvot. Ja nyt me mennään hakemaan meidän kamat, tai siis matkajutut. Täällä odotetaan. Minun lonkka kolahti tähän aiheelle. Paljon kello? 20:09. Mulle. Nainen. 20:09. Älä ignoraa minua. Yeah. Mä olen pussissa ja me käytiin hakemaan ruokaa. Ja meidän lennot oli Arvosana myöhässä, tai lento oli myöhässä. Arvosana 2/5. Ei ollut niin hyvä, mitä luulin. Joo. Meidän lennot oli myöhässä, joten meillä oli vähän kiire hakea ruokaa. Yeah. Me saavuttiin tänne meidän, mä en tiedä mikä tää on, mutta täältä tulee meidän hostit hakemaan. Meillä on nyt tää, me saadaan vesipullot ja jotain tämmösiä juttuja, EF-reput. Ja joo. Super excited. Hei, missä se menee? Hi! No niin, me tultiin nyt tänne isäntäperheen pihalle. Tai toi meidän taksikuski lähti ettiin. Ja me ollaan oikeesti... Tää on tosi hämmönen seutu. Mä en tiedä, haluaisin mä asua täällä. Mutta juu. Joo. Siis, tää on tosi hämmönen seutu. Näyttää niin kuolemalta. Joo. Tää on just semmonen. Mutta me palaillaan pian, että selvittiinkö me. Toivottavasti. Päästiin tänne hostiin ja me ollaan nyt niinku tehty kaikki iltatoimet. Meillä on täällä host Cisco, se on Italiasta, eikö se ollutkin? Ja joo, tää onkin oikeesti tosi kiva perhe ja tää tietää silleen kaiken. Ja menee hyvin täällä. Ja mikä on tuolla alakerrassa. Ja mä nyt lopetan tämän videon tähän. Mä en tiedä kuvaanko mä vielä ekaa päivää eli huomista. Mutta se nähdään sitten. Hyvää yötä.